Hei, minun nimeni on Anna ja tässä on minun tehtävälistani tälle päivälle. Ensimmäisenä listalla on lelujen korjaaminen, sitten imurointi ja viimeisenä lattioiden ja pintojen pyyhkiminen. Aloitan järjestyksessä. Siivoan lelut paikoilleen. Siivoatko sinä itse lelusi leikkimisen jälkeen? Hal, sinä tuhoat kaiken, minkä minä rakennan. Rolle, sinä koko ajan rakennat sen, minkä minä juuri tuhosin. On kaikista vahvin. Rolle, onko kaikki kunnossa? No, menettelee, Anna. Auta minua pysäyttämään, Hulk. Hulk on kaikista vahvin. Mutta miten voimme pysäyttää Hulkin? Hänhän on supervahva. Minä keksin, tehdään Hulkille ansa. Loistava idea, Rolle! Hei! Mitä täällä tapahtuu? Saimme Hulkin ansaan! Hulk lyö! Hulk rikkoo! Anna, Hulk pääsee kohta ulos ansasta! Mikä neuvoksi? Minä tiedän, miten pysäyttää Hulk! Minut ulos! Ole siellä vaan, Hulk, ja mieti vähän käytöstäsi. Hurraa, me voitimme Hulkin! Kiitos, Anna. Minäpä tästä lähden rakennustiemaalle. Voikohan tätä kutsua lelujen korjaamiseksi? Totta kai voi! Seuraavana listalla on imurointi. Imuroimaan siis! Hei! Päästä minut ulos täältä! Nenääni kutittaa! Minun pitää päästä vessaan! Käynnistetään! Hei! Oliko se zombi? Sehän on zombi! Vainu, tarvitsetko apuani? Kyllä, Anna. En saa millään zombia kiinni. Haha! Minä sain zombin kiinni! Hurraa! Vainu, minä sain zombin kiinni! Mitä minun pitää nyt tehdä? Hyvä, Anna. Pidät zombista kiinni. Minä palaan kohta. Selvä, Vainu. Käskystä. Voita pitää zombista kiinni. Hurraa, katso! Minä sain zombin kiinni! Kiitos, Anna! Näkemiin! Ja nyt imurointi on hoidettu. Seuraavaksi pesen pinnat puhtaaksi vaahdolla. Noin. Hei, mistä tuo savunhaju tulee? Pitää mennä tarkistamaan.
Onpa hurja tulipalo. En millään saa sitä yksin sammutettua. Hei Samppa, onpa villi tulipalo. Tarvitsetko apuani? Kyllä Anna. Auta minua, ole kiltti. Sanoista tekoihin. Hyvä Anna, sammutit tulipalon. Pitää enää vain pestä talo. Vau, Anna! Sinä et pelkästään auttanut sammuttamaan tulipaloa, vaan myös pesit talon! Vuh. Ei kestä kiittää, Samppa. Oli ilo auttaa. Hei, minullahan on vielä siivous kesken. Näkemiin, Samppa. Oh, nyt kaikki pinnat kiiltävät. Voimme merkitä nyt listaan, että pinnat on pyyhitty. No niin. Tämän päivän tehtävät ovat kaikki hoidettu. Olipa meillä tänään epätavallinen siivouspäivä. Sinäkin voit tehdä siivoamisesta leikkiä. Tykkää videosta ja katso heti seuraava video. Nähdään ihan kohta. Näkemiin!